kaatosta, lähinnä kählonpolosta. Oli pakkasta 46. Mi saavuin Ounahjoen jäälle, ajoin kolmen hirven päälle. Silloin serkkupoka kauhusta huus. Se laski ufoo meidän ethen, rekan keula uppos vethen. Silti tielle miesen nostettua sain. Se päästi ilmaa paksu suoli, repe kuljettajan tuoli. Sitä sattuu kaikenlaista matkallain. Ne ei oo rekkamiesten kahvit, mikään kakkamiesten rehevit rahtimiehet. Pöythän kokoontuu, kun särkee silmät turpoo jalat. Silloin vislaa jarru palat, ne on merkki monkki kahvit, eikös juu. Vähän mukavaa ajella. Kuuleeko se Mauri siellä? Kyllä me kuulen, ei otatte huuttaa. Mehän ostin kuule äkählompolon parahan markkinoita itselle uudet korvat. Haluatko panna batteri niihin, niin paljon tehokkaammat on kuin alaikko. Kerran Amperpenin tiellä taisin tekohampaat niellä. Kauniin naisen tien poskessa näin. Oli hätäpiliku päällä, mumi myrskysellä säällä. Taisi olla työr niin päin. Lapsi vesi on jo tullu, ukko te on ihan hullu. Mi lähin yksikseni synnyttämään. Nyt se lapsi syntyy tähän, voiko se auttaa Mauri vähän? Ei me saa tähän kätilyäkään. Ei oo rekkamiesten kahvit, mikään takkamiesten rehevit rahtimiehet. Pöythän kokoontuu, särkee silmät turpuu jalat. Silloin vislaa jarru palat, se on merkki monkki kahvit, eikö juu? Ne ei oo rekkamiesten kahvit, mikään takkamiesten rehevit. Vaan pieni paussi päällä elon tien. Aina päällä kallis lasti, kulkee määrän päähän asti. Kato, sinnehän vie, ittenikin vie. Me ajan vain. Saatamme senkin tehdä. Se kuu vain. Ei se ole mikään. Kai, siinä sitten mi... Joo, ei mitään ja... Pidä itsesti miehenä.